Terve, terve, terve taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Hei, tänään katsellaan vähän semmoista, että kävin eilen illalla tuolla Helsingin keskustakirjasto Oodissa. Menin siellä itse asiassa katsomassa sellaisen oikein mainion elokuvan kuin The Firm tuolla Kino Reginassa, missä on Gary Oldman pääosassa. Ja siinä ollaan semmoisten futishuligaanityyppien parissa 80-luvun Englannissa, oikein mahtava elokuva. Mutta sitä ennen kuin odottelin elokuvan alkua, niin kävin sitten siellä Oodin yläkerrassa. Siellä oli toi leffahyllyosasto ja ajattelin, että olisikohan täällä mitään tällaista lainattavaa elokuvaa ja näin. Ja ei ollut mitään sen suurempia ambitioita lainata mitenkään paljon, mutta sieltähän tuli itse asiassa aika yllättävän iso kasa sitten leffoja lainattua. Ja ajattelin tässä sitten teille vähän esitellä niistä sitten, tai esitellä tämän setin tällainen, onko tässä nyt sitten 8 leffaa, niin näytetään teille mitä lähti haltuun, koska mun mielestä tässä oli muutamia aika mielenkiintoisia titteleitä. Ensimmäisenä on Mel Brooksin Pähkähullujen paratiisi, eli The Silent Movie, joka on ilmeisesti vähän tällaisia Hollywood-satiirimeininkejä, missä Mel Brooks esittää tällaista elokuvaohjaajaa, joka haluaa tehdä tämmöisen mykkäelokuvan sitten. Tämä on tehty 70-luvulla ja tämä on sijoittuukin 70-luvulle, mutta tässä on joku tämmöinen, että mykkäelokuvan tekoa 70-luvulla, että mitä hauskoja juttuja siitä nyt sitten tapahtuu. En oikein osaa sanoa tästä kauheasti muuta, mutta mä oon edelleen sitä mieltä, että mä oon nähnyt ton Mel Brooksin leffan Blazing Saddles, niin mä aina odotan, että olisiko edes ripaus sellaista magiaa, mitä siinä leffassa sitten on, niin. Ihan vaan semmosena lähin ottaa tämän elokuvan. Valitettavasti mikään, mitä mä oon nähnyt häneltä, ei kyllä sen tasolle mene lähellekään, mutta kokeillaan nyt Silent Movieta sitten kuitenkin. Sitten toinen 70-lukulainen komedia, mitä itse asiassa tällaista julkaisuakaan en ollut ikinä missään nähnyt aiemmin, eli Steve Martinin The Jerk. En ole itse asiassa varma, mikä tämän suomenkielinen nimi on, mutta tämä on Steve Martinin pääosa debyytti missään elokuvissa, eli 79 syntynyt ja, tai siis valmistunut ja sitten ohjaajana on Carl Reiner, joka muun muassa teki hyvän Steve Martin elokuvan myöhemmin, kun toi Kuollut mies ei palttoota kaipaa. Ja se on itse asiassa munkin Steve Martin suosikkeja. Ja toinenkin hyvä Steve Martin leffa on toi Herrasmies huijarit sitten 80-luvun lopulta. Ne on oikeastaan ehkä ne ainoat Steve Martin leffat, mistä mä oikeasti silleen tykkään, mutta tämä voisi kuvitella, että tämä on aika räävittömän oloinen leffa, koska tässä on sellainen idea, että Steve Martin esittää jotain tämmöistä, niin kuin, tuolla näkyy tuommoinen mustan perheen adoptoitua poikaa, niin siinä, ja sitten tähän on tällainen rääväsuinen mulkero, joka sitten menee bileissä ja niin kusettaa ihmisiä ja vittuilee kaikille, niin musta tämä kuulosti oikein jotenkin hauskalta konseptilta, niin annetaan tälle chanssi, ihmeessä. Sitten vähän kauhuosastoa. Tässä on Night Visionsin julkaisema The Wind, joka on tullut sitten 2019. Ja tää oli tällainen kompakti, vähän päälle 80 minuutin folk horror leffa, jonka oli ohjannut toi Emma Tammi, eli tämmönen Amerikan suomalainen ohjaaja sitten. Mä en oikeastaan tiedä tästä elokuvasta juuri hevon persettäkään, mutta täällä oli kuitenkin takakannessa sanottu, että muutamat näistä toiminnalliset jaksot ja demoninen folklore tuo mieleen sitten vähän Robert Eggersin kauhuhitin The Witch, ja sitten täällä oli sitten tällaisia vainoharhan kuvauksessa sitten häivähdyksiä kuulemma Polanskin klassikoista Inho ja Rosemaryn painajainen. Aika sellaiset isot puheet kyllä kieltämättä, mutta vaikka tämä nyt ei niin kauhean ihmeellinen ole, niin mä luulen, että tämä voi olla ihan viihdyttävää. Mulla on ollut vähän pidempään tällainen idea, että mun pitäisi vähän tämmöiseen folk-horror-kamaa enemmän syventyä, koska mä oon oikeastaan aika noviisi sitten sen suhteen. Sitten tällainenkin oikein erikoinen ja mielenkiintoinen Night Visionsin julkaisema DVD-levy Kiss of the Damned, joka on siis vampyyrielokuva. Ja tämän on sitten ohjannut Xan Cassavetes, eli John Cassavetesin ja ton Gina Rowlandsin tytär.
Ja mähän tykkään tosi paljon John Cassavetes ja Gina Rowlandsin yhteisistä leffoista silloin Way Back, mutta tämähän on toki paljon uudempi, eli vuonna 2012. Mutta täällä taas sitten heitetään takakannessa, että tämä olisi niin kuin vaikuttunut paljon tuosta Jean Rollinin vampyyriklassikoista sekä sitten Tony Scottin kauhufantasiasta Hunger, verenjano. Mä en ikinä sitä valitettavasti Tony Scottin leffaa nähnyt, mutta muutamat Jean Rollin leffat on nähnyt ja mun mielestä ne on oikein hyviä. Ja jos miettii, että John Cassavetesillakin on sellainen aika mielenkiintoinen cinema verite-tyyli, että jos se on yhtään periytynyt tyttärelle ja siihen vähän Jean Rollin matskua päälle, niin tässähän voi olla oikeasti aika mielenkiintoinen leffakin parhaimmillaan. Ja tämäkin oli aika kompakti, 96 minuuttia. Niin, oikein mielenkiinnolla odotan. Sitten elokuva, tämän setin ainoa elokuva, minkä mä olen jo nähnyt, mutta haluan katsoa uudestaan, eli 50 Centia Val Kilmerin tähdittämä Gun. Muistan tykänneeni tästä leffasta oikeasti aika paljon, mutta muistan tästä silti hämmentävän vähän, mutta sen mitä muistan, että tää oli oikein tämmönen oikein pätevä semmonen 2000, tää on tullut 2010, niin 2000-luvun videotoiminta-elokuva, niin tässä näkyy vielä tuon muuten Danny Trehokin näyttelee sitten sen lisäksi, eli sinänsä kova kästi. Mä oon itse tykännyt paljon 50 Centistä aina ja myös Val Kilmeristä, ihan mahtava näyttelijä. Tykkään 50 Centin musiikista ja näin. Ja muistaakseni tää oli niin kuin paras 50 Cent-leffa, mitä mä oon nähnyt. Eli Gun pitää ehdottomasti uusia. Ja tässä kun ollaan kestoista nyt puhuttu aiemminkin kohdalla, niin tää on hyvin kompakti 80 minuutin setti. Niin pitää antaa uusi chanssi ja toivottavasti ei nyt ole liian hyvät odotukset, koska nyt tässä vähän ehkä hehkutinkin. Tämähän voi olla toki tällaista tosi kalseakin, mutta mulla on mielikuva, että tämä oli oikeasti aika viihdyttävä. Tämän leffan kuvauksissahan 50 Cent ja Val Kilmer, niistä tuli kolme hyviä frendejä. Ja musta on jotenkin niin erikoisen oloinen kaksikko kuvitella hengaamassa keskenään. Sitten erittäin outo kuriositeetti. John Waynein valloittaja, eli The Conqueror. Tämähän on usein pidetty vähän semmoisena John Waynein camp-leffana, koska hän näyttelee tässä Genghis Khania ja on erikoinen ulkoinen habitus ja puhuu tosi oudolla aksentilla. Ja on selvästi niin kuin tuolta epämukavuusalueen ulkopuolella ja John Wayne ei myöskään itse ole kauhean ylpeä tästä teoksesta. Ihan ymmärrettävistä syistä varmasti. Ja tässä on myös sellainen mielenkiintoinen juttu, että tämä leffa on kuvattu sitten tuolla lähellä jotain ydinkoealuetta, missä on testattu sitten kaiken näköistä myrkkyä ja pommia ja sun muuta. Tässä on ollut tällaisia elokuvahistorian suurimpia tragedioita, että suurin osa elokuvan tekijöistä, näyttelijät mukaan lukien, kuoli säteilyn aiheuttamiin sairauksiin sitten tässä niin kuin lähivuosikymmeninä tai lähivuosina. Eli tämmöinen traaginen varjo on sitten valloittaja-elokuvan yllä, mutta tavallaan ehkä just tällaisten mielenkiintoisten outojen juttujen vuoksi taisi kiehtovaa katsoa. Sanotaan näin. No sitten, kaksi viimeistä elokuvaa on oikeastaan tällaisia niin kuin ihan jo nytten moderneja kulttisuosikkeja, mitä en ole kumpaakaan nähnyt. Eli The House That Jack Built. Tämähän on Lars von Trierin elokuva ja ilmeisesti vähän sieltä rankemmasta päästä. Matt Dillon ja Bruno Ganz pääosissa. Ja mähän pidin tuossa joskus kesällä sellaista, mikä se oli, Kesäyön kauhut live, ja siinähän mä puhuin Antichristista, niin siellä oli sitten kommenttikentässä, chatissa sitten porukka paljon kehu hausta Jack Biltia. Niin nyt se löytyy sitten kädestä, ja toivottavasti löytää sitten tuonne soittimeen tässä mahdollisimman nopeasti tämä teos. Ja viimeisenä on sitten Kaspar Noen elokuva. Tämä on nyt Director's Cut. Mä en tiedä mitä ero on teatterikutilla tai Director's Cutilla, mutta mennään nyt tällä, kun tämä saatiin käsiin, eli Enter the Void. Paljon kehuttu leffa. Tämähän on ilmeisesti joku tämmöinen huumetrippi leffa. Ja mulla on edelleenkin se, että mä oon nähnyt Kaspar Noelta ainoastaan elokuvan Love, josta mä tykkäsin tosi paljon. Irreversible on kyllä tuolla hyllyssä, ihan tuossa vieressä, mutta se on niin rajun kuulonen leffa, että ei ole oikein vieläkään tuntunut löytyvän sitä oikeata hetkeä katsoa se. Ja mä oon siitä kyllä itse asiassa kuullut ehkä vähän turhankin paljon etukäteen. Mutta anyways,
tässä on nyt sitten Enter the Void. Tämähän on ilmeisesti visuaalisesti niin hieno leffa, että tämä varmaan olisi niin kuin, pääsisi enemmän oikeuksiinsa katsoa Blu-rayna, mutta näillä mennään, kun ei ole varaa parempaa, niin mennään nyt, katsotaan DVD:ltä Enter the Void ja näin. Mutta sellainen pikku video tällä kertaa kirjastolainoista, jos olette nähnyt jonkun näistä elokuvista, eli Pähkähullujen paratiisi, The Jerk, The Wind, Kiss of the Damned, Gun, Valloittaja, The House that Jack Built tai Enter the Void, niin pistäkää kommenttia tuohon alakenttään ja heittäkää suosituksia, oliko näistä joku tosi hyvä tai joku tosi paska tai mitä ikinä. Sana on vapaa. Ja palataan me sitten taas ensi videon parissa. Se on moro.